Tämähän on nyt ihan katastrofi. Ei mulla käynyt mieleskään, että siinä voi käydä tälleenkin. Niinköhän mun kärry ihan rusiinaksi tästä operaatiosta. Olisi tarkoitus ottaa tästä tommonen nostin, minkä tilasi. Ja en tiedä yhtään millainen se on, tuossa paketissa. Kuvasta se oli ihan hyvä ja speksit oli niinku mulle sopivat. Se on riittävän kevyt, mutta siinä olisi kumminkin nostovoimaa sen verran, mitä mä tarvisin sille. Mutta nuo paketit näyttää aika pieneltä, niin vähän jännittää, että millainen kampe sieltä löytyy. Niin täytyy ruveta nyt availemaan nuo paketit ja sitten alkaa vähän miettimään, että miten se tuohon kärryyn laittaisi. Ja mitä täältä paketeista löytyy? Pitäisi olla tämmönen 1000 kiloa nostava nosti ja se on tämmöisiin laatikoihin pakattu, niin mua pikkusen ehkä arvelluttaa. Ja toisekseen se, että se ei ollut kyllä mikään hirveän kalliskaan, niin täältä löytyisi näköjään hydraulisylinteri, mikä on tämmönen vähän niinku tunkki. Täällä on varmaan se pyörittäjä ja jalka. Tai pyörittäjä, ei nyt mitään pyörittäjää on, mutta pyörivä alusta. Jalka. Ja tämä on näköjään, on siellä niinku laakeri tuolla pohjassa. Sää on tämmönen hyvin yksinkertainen. On siinä kumminkin rasvanippa ja tää on helppo tätä pohjaa asetella sitten paikalle. Joo, niin täällä on tämmönen perus vinssi. Ja tää en tiedä laitanko edes. Vai laitanko siihen sitten tommosen sähköisen vinssin, jos yleensä ottaen vinssiä tulee. Ihan tämmönen perus. Vähän mikä on tämmönen veneen vinssi. Vaieri on ainakin ihan miten sattuu tuolle. Mutta jos ei tähän, niin voi laittaa, mulla puuttuu tosta lavettikärrystä vinssi, niitä voi käyttää vaikka siihen sitten. Ei ollut tarkoituskaan ostaa mitään hirmu isoa sen takia, että kun se kärryn kantavuuskaan ei ole mikään älytön, niin ei siihen voi mitään hirmusta mötikkää laittaa kyytiin. Siinä on jotain pulttia ja kahvoja. Ja täältä löytyy tää itse varsi. Tossa on toi yläpuomi. Siinä on vinssille paikka. Ja siis eihän tää tosiaan oo, kun tää on tästä vierestä. Elikkä tää on tämmönen metrimatka siitä, niin tässä pitäisi olla se 900 kiloa. Ja sitten puoli metriä eteenpäin niin on enää 450. Mutta se kyllä pitäisi riittää tässä. Sitten siitä löytyy tuo alempi puomi. Kahvat. Tää on hyvän korkunen ainakin. Tämänhän mä hommasin ihan pelkästään nyt tähän mönkiä käyttöön. Tämähän on ihan hyvä kärppä kyllä. Pressut ja kaikki, mutta mä en ole nyt varma, että vahvistelenko mä tää runkoa niin, että mä asennan sen tuohon vai teenkö mä tähän jonkun lisäosa, mihin sen laittaisi. Mut varmaan tonne toiseen reunaan se olisi kumminkin järkevi, koska sitten jäisi pitempää kuljetustilaa. Ja sitten sen saisi tonne toiseen laitaan, niin sieltä saa niinku nostettua mahdollisimman kaukaa. Ja sitten jonkunnäköinen tukijalka sille puolelle, että se ei keikkaa. Semmonen pyörivä. Siitäpä sitä ruveta sitten värkkäilee ja sitten tähän tilasin semmoset telit, että se vähän kääntää niinku tuplarenkaat tulee tuosta navasta kiinni.
Joo, näitä kyllä käy syömässä tässä välissä. Sitten tulla ottaa nolokaarit irti ja sitten suunnittelen nostimen paikkaa. Taas on haettu tavaraa ja kärryremontti jatkuu. IKH:sta kävin hakemassa vähän renkaita. Eilen otin tästä jo kaaren pois. Ja nyt toiseltakin puolta samalla tavalla. Ja sitten otin tämmösen IKH:sta myöskin tämmösen pyörivän vetokidaa. Tää on niinku mönkijän tukkikärry vetokitaa, niin toimii sit paremmin, jos se on vähän huonossa asennossa liikkuu se kärry, niin antaa tuo periksi. Sitten otin vähän RHS-putkea. Isompaa ja pienempää, niin vähän ruveta niistä hitsaamaan tohon vähän lisää tukia tuolle nostimen pohjalle. Jonkunnäköinen peti siihen ja sitten tohon varmaan jotain tukia lisää, että miten se nyt kestäisi sitä painetta ja samalla noista sitten ehkä jonkunnäköinen tukijalkasysteemi. Sitten oli vähän jääankkureita, tilasin tuosta yhdeltä metallimieheltä. Teki 3 kappaletta, niin niihin vetäisin vähän ruosteesta pohjamaalia ja siinäpä sitä olisi nostinta muuta pöydällä, että pitää ruveta taas väkästelemään, niin kyllä se siitä lähtee. Täppäsin tähän aisaan nyt tuommoiset pikkupalikat kiinni, niin se on nyt tukevampi sitten tuonne aisaputken sisään. Tää ehkä pyyhkistä niihin pikkunen joku maali vaan, että ei ihan niin ruostu. Joo, nyt siinä on nosturi kiinni. Tai nosturi, ei tämä ehkä nosturiksi voisi sanoa, mutta tommonen nostin. Ekat testit olisi tarkoitus kuskata sillä 700 kilon laituripainoja. Ja ne toki pystyy sit liuuttamalla ottamaan tosta, mutta esimerkiksi se, että mä vien tämän paketin tonne rantaan ja sitten mulla on lavettikärryllä ne painot. Niin mä saisin tuolla nostimella nostettua ne siitä lavettikärryltä tähän kyytiin ja vietyä tällä sinne kohteeseen. Aika näyttää miten se toimii, mutta siinäpä sitä on. Aika paljon tohon nyt käyttänyt aikaa eikä se oikein näytä vielä miltään, mutta nyt se olisi sillä mallilla, että pääsee testaamaan. Toivottavasti ei väänny suoraan akseli alle, kun ottaa siihen painoa kyytiin. Sitten kokeilee, että miten se pelittää. Ei tällä niinku kyllä kovin kauaksi pysty tästä kohteesta nostamaan. Ei meinaa oikein vastapaino riittää kyllä. On sen verran painava toi ja tiedä miten jäässä se on tuo paino vielä kaiken lisäksi tossa, niin ainakaan ihan tosta noin vaan ei kyllä lähde.
No pitääpäs kokeilla laatikko, missä on noin... Mitä siinä on? Noita ketjuja. Ei oo mitään hajua. Paljonko se vois painaa. Kato. Kyllähän se irtos sieltä. Tässä aletaan olla kumminkin lähellä sitä ajatusta, mikä mulla oli, että jos tällä saa sen verran nostettua näitä painavampia, että saa niinku avustettuna pyöräytettyä sen tänne kärryyn, niin sekin helpottaa kummasti. Ei tätäkään käsiin jaksa kumminkaan koko laatikkoa siirtää. Eihän se siis missään nimessä pitäisi nousta tuolta näiden painojenkaan perusteella. Tässä isossa painossa on se ongelma, että se on nimenomaan niin iso. Kyllä se niinku vähän irtoaa tuolta, mutta päähän tää olemaan aika könöllään tää koko vehe. Ei tää nyt ihan tälleenkään oo. Ihan ei riitä tuo tukijalka nyt pitämään, kun on tälleen noit kyllä. Tän takia on myös tuo pyörivä aisa, niin se ei niinku ihan niin paljon rasita mönkiä vetokoukkua sitten. Jos se aisa ei pyörisi, niin sehän vääntäisi tuota vielä ihan eri tavalla. Mut katsotaan mitä se sanoo, jos tän tälleen. Ja saisko ton liinan kiinni tohon kumminkin. On just tähän tilanteeseen väärällä puolella tuo nosto. Sais tästä veivattua, niin kädet loppuu kesken. Käydään testi. Joo. Tää laakeritti ollaan jo vähän ehkä kovilla tässä. Se kun on laakeroitu vaan tuolta alapäästä, niin se vähän niinku hirttää kiinni tuossa. Joo, kyllä sen suurimmaksi ongelmaksi koituu tässä vaiheessa se, että se ei vaan tuolla putkessa oo. Se vaan hirttää kiinni tuonne. Ei ton haittais, vaikka se olisi jonkunnäköinen laakeri tuossa yläpäässäkin, niin sittenhän se pyörisi varmaan tosi helposti. Oi. Ja tämähän mä en ottanut huomioon ollenkaan. Nyt kun se... Ei... Mönkiä ihan tontissa ja... Kärry on ihan solomussa ja... Ei tästä tullut nyt Oi s***tana sanon minä. Ei perkele, tämän takia se olisi pakko olla tuolla toisellakin puolella tuo tukijalka, kun tämähän nyt ihan katastrofi. Tai sitten pitäisi olla joku pukki tuonne toiselle puolelle. Ei käynyt mieleskään, että siinä voi käydä tälleenkin. Mihin se levettiin mä tän nyt nostan tästä? Mäkään tää nyt yrittää laskea tähän jotenkin ennen kuin särkyy jotakin ihan tosissaan. Se on varmaan tuo aisa ihan mutkalla nyt. Ai. Joo. Tää on nyt tän näköinen. Tuo nurkka on ihan maassa ja
sais sen vähän niinku tuon kuluman tosta. Se ei jos ihan kokonaan tuo. Joo. Jonkun verran on elämässäni nosturien kanssa touhunnut, niin ihan hituisen tyhmä fiilis tuli nyt kyllä tästä, kun ei ole tuota toisen puolen tukijalkaa, niin se niinku kyykähti ihan totaalisesti tuo. Tää kokeilla olisiko siinä sen verran tilaa tossa, että sais tuo. Noin. Nyt se ei sentäs oo tuo paino enää tuolla kärryn päällä ja jos tuo ruuais pois, niin käy mun kärry ihan rusiinaksi tästä operaatiosta. Vähän jänskettää. Niin kun ei muista kaikkea miettiä, että tuli vaan mielessä se, että saanko mä sen ilmaa. Ja sitten ei mun nyt ollut välttämättä tarkoitus ottaa sitä edes tohon kyytiin, mutta sitten oli pakko häslätä sen kanssa, että saako sen pyörähtää. Ja nyt tuli ilmi tässä se, että se ei meinaa pyörähtää. Ja nyt sitten kun se pyörähti, niin sittenhän se pyörähti tietenkin ylite. Ja totta kai kun siinä on 700 kiloa painoa tuossa ja tuolla ei mitään tukea, niin ilman muutahan se menee ihan mutkalle ja lyttää. Ja onneksi nyt sen verran mönkiessä niitä varoja, että ei se nyt tainnut tätä mönkien jousitusta mitenkään särkeä tai vetoniveliä, mutta vähän taas semmonen turhanpäiväinen niin sanottu riskisuoritus, että siinä voi hajota jotain ihan oikeestikin. Niin en tiedä nyt mikä olisi tässä järkevin, että saisinko mä nyt kumminkin ton tukijalan avulla sen nostettua sen verran ilman, että mä saan sen tosta koukusta pois. Kyllähän tässä lisää töitä tuli heti. En usko, että mitään hajos. Aisa vaan vääntyi. Vähän se siis on, että se antoi periksi tuosta se aisa, koska jostainhan tämä antautuu tuommoisella 700 kiloa painolla väkisin. Ja parashan se on, että se tämä aisa antautuu kaikkein vähiten tässä niin kuin on korjattavaa ja se ei tänne mönkiään päässyt tekemään mitään, kun se sen verran antoi periksi. Että siinä mielessä ihan oikeasta paikasta jostainhan se antaa periksi, se on ihan selvä. Mutta nyt kun tän tietää, niin ei tässä ehkä mitään ongelmia sinänsä oo, kun jääkistää aisan, sitten nokkapyörä, vaseliinia tonne nosturin juureen ja nuo äskeiset korjaukset, niin kyllä mä uskon, että sillä kumminkin saa. Ehkä noin 700 on vähän liian, mut kyllä mä nyt saan varmasti noikin vietyä niin kuin yksi kerrallaan. Laittaa vaan sen tohon ihan keskelle, niin kyllä se siinä pysyy. Laittaa liinoilla kiinni, niin kyllä se siihen saa. Ja ihan hyvä, että se lapsus tuli tässä, koska se olisi voinut tulla sitten tuolla. Mä olisin tuurillaan saanut sen tuohon kyytiin niin, että ei mitään ongelmia. Ja sitten se olisi sen jälkeen tullut tuolla jossain tien päällä tai tuolla saaressa, kun mä oon itekseen touhuamassa ja ei ole välttämättä ihan samalla lailla kaikkea tavaraa siellä, niin mukavampi se, että se nyt tässä tapahtui, eikä siellä.